Me on saatu tänne Pihtiputaan keihäskarnevaaleille nyt 3 naisheittäjää, tai sanotaanko 1 ex-heittäjä ja 2 nykyistä. Aloitetaan vaikka Helistä. Minkälaisia muistoja karnevaalit tuo mieleen? Ihan lämpöisiä, niin kuin tuossa mietin tullessa, että jos 14-vuotiaana on ensimmäisen kerran tullut tänne ja kyllä mä semmoisen 15 vuotta varmaan kävin täällä. En toki aina ollut koulussa enää, mutta heittämässä kuitenkin. Hyvä tapahtuma. Mitäs sun viesti tämmöiselle nuorille heittäjäalueille, että mikä se on tärkeintä niin tuossa lapsuus- ja nuoruusajan harjoittelussa? No edelleen, vaikka keihäs on kuinka lähellä sydäntä, niin monipuolisuus. Että se kaikkien taitojen oppiminen ja lajien kokeileminen ja se rakastuminen siihen lajiin, niin se olisi tärkeää saada. No sitten Jenni Kangas, nouseva tähti, ehkä tuleva olympiavoittaja. Sä oot ollut ilmeisesti Pihtiputaalla kanssa jo aika nuoresta lähtien. Olen ollut ensimmäisessä kisoissa 9-vuotiaana ja 11-vuotiaasta asti joka vuosi täällä, paitsi 12-vuotiaana. Eli niin käytännössä joka vuosi, 1 vuosi jäi välistä. No entäs Sanni? Sannilla on myös vissiin aika pitkä historia täällä. Joo, että 9-vuotiaasta asti ollut täällä joka kesä, paitsi viime kesänä, kun oli loukkaantunut, niin jäi välistä, että putki meni siinä kohtaa katki. No jos ajatellaan nyt sitten tämän hetkistä, täällä on Sanni heittänyt jo 60 ja Jenni on matkalla sinne ja Heli aikanaan vähän enemmän, niin mitäs nyt Sanni ja Jenni, mitä vielä niin kuin puuttuu, että päästäisiin Helin lukemiin? Tilaisuuksia ja aikaa. Et ei kai siinä kehittyessä vaan kisa kerrallaan ja askel kerrallaan, niin sitä kautta ei sitä niinku oikoteita pitkin mennä. Että... Kypsyttely. Niin. Ihan oikeasti. Niin, Sannilla ihan oikeita asioita, mutta myös sitä, että tekee niitä oikeita asioita itselle. Että me ei olla kukaan samanlaisia, että se on oman tien löytäminen. Mitäs Heli vielä haluaisi antaa evästystä meidän tuleville tähdille? No uskoo itteensä, motivoida itsensä joka syksy riittävän paljon, että jaksaa painaa pitkän kauden. Että kyllä se on tultu siihen tulokseenkin, että Suomen talvi on tosi pitkä ja kesä tosi lyhyt. Niin se on vaikea saada, että sä keväällä monta kertaa varmaan niin kuin aika hyvässä kunnossa ja iskussa ja motivoitunut, mutta sitten se niin kuin lopahtaa, että se pitää jaksaa painaa sinne kesään asti kunnolla ja sitten ruveta poimimaan niitä hedelmiä. Kommentti tuohon noin, että kun Heli sanoi sitä monipuolisuudesta ja sitä, että jaksaa sen pitkän talven painaa Suomessa, niin just mullakin on niin eri lajeja, mitä mä teen, ja ne virkistää sitten taas omaa lajiharjoittelua samalla kun ne monipuolistaa sitä, niin auttaa siihen pitkään talveen. Hyvä. Kiitoksia.